Niin, moro. Ja hyvää iltaa täältä Pattajalta. Nyt on 24. päivä keskiviikko ja kello on 21.53 täällä. Eli Suomessa 5 tuntia vähemmän. Tänään on ollut koko päivän sellainen ihan hirveä pääkipu ja tuli sitten tuntia aiemmin kotia vähän syömään ja ottaa lisää lääkettä, mutta ei se oikein ole helpottanut. Mä nyt ajattelin, että mä teen tässä tommosen nopeen videon. Juuri nyt naapuri päätti ruveta hakkaamaan seinää. No, ei se varmaan hirveästi kuulu. Niin eni veikata ajattelin semmosen videon tehdä, että mitkä niinku mun mielestä on Thaimaassa 7 asiaa, joista mä pidän ja sitten taas 7 asiaa, joista mä en pidä. Mä ajattelin, että mä aloitan näillä negatiivisemmilla, eli mistä mä en pidä täällä. Henkilökohtaisesti, eli nämä on kaikki mun mielipiteitä. Ensimmäisenä mulla tuli mieleen toi tupla- ja triplahinnoittelu ulkomaalaisille. Ja se piti loppua koronan aikana, siitä oli jonkun verran uutisissa keskustelua. No siitä on varmaan vuosi aikaa, 1,5 vuotta, kun siitä oli keskustelua, mutta ei se ole mihinkään loppunut. Nyt kun ihmiset saataisiin tulla tänne aika vapaasti, niin sama meno jatkuu siinäkin. Nyt jopa viimeisimmissä uutisissa oli, että Thaimaan viranomaiset aikoo rankalla kädellä sakottaa ulkomaalaisia henkilöitä, jotka ei käytä maskia. Eli tuskin sama pätee taimaalaiseen, joka menee täällä ilman maskia, ja niitä on todella paljon. En sano, etteikö meitä valkoisiakin tuolla menisi ilman maskeja. Se on semmoinen ikävä asia täällä, että menee nyt sitten vaikka johonkin kansallispuistoon, vesiputoukselle. Täällä on tuo yksi semmoinen puutarhatyyppinen paikka, siellä on vähän kaikkea nähtävää. Siellä on betonista tehty kaikkia dinosauruksia ja muita elukoita, ja sitten siellä on kaikkia kasveja ja puita ja siellä on ihan ja vaikka mitä. Sinnekin oli Parangille paljon kalliimpi sisäänpääsy, mitä se oli taimaalaiselle. Vaikka oli työlupa ja social security -kortti, pitäisi niitä jo jotain merkata, mutta ei ne merkkaa. Ja sama kun oli käytiin tuolla yhdellä Budha-vuorella, tuolla Santamurin yläpuolella. Siinä kun lähdettiin sieltä alhaalta kylältä, niin se pikakyyti maksu kaikille saman. Mut sit sinne yhdessä vaiheessa, ennen kuin sitä vuorta ruvettiin nouseen, niin siinä saavuttiin kansallispuistoalueelle, mikä oli, en tiedä kuka sitä siinä vartioi, mutta luultavasti jotain puistonvartioita. Ja siinä piti maksaa sitten vielä ylimääräinen sisäänpääsymaksu. Sekin oli meiltä Parangeilta niin paljon kalliimpi, mitä se oli Thaikuilta. Eli mun mielestä se ei ole oikein reilua. Ei se, jos taimaalainen menee Suomeen, niin sillä on kaikki samat hinnat kuin meilläkin. Ei sillä oteta mitään tuplahintoja tai triplahintoja. Sitten tietysti vähän närästää nämä tuommoiset huijaukset, mitä tehdään yleensä turisteille. Eli on ne sitten mopot tai vesijetit, että vuokrataan ne ja sitten kun ne palauttaa, niin niistä löytyykin yhtäkkiä kaiken näköisiä jälkiä, mitä ei ollut aiemmin. Ja sitten laitetaan siitä Parangi maksamaan vaikka 30 000 patia jostain vesijetin naarmusta ja kaikkea tämmöisiä. Et niitä peitetään jotain reikiäkin niin esimerkiksi tarroilla ja sitten kun asiakas tulee takas rantaa, että se on käynyt sillä ajelemassa sillä vesijetillä jonkun aikaa, niin sitten se tarra nykästää vaan siitä pois. Vai vihkaaks on siinä jossain videolla ja sitten sanotaan, että oot tehnyt tämmösen reijän, että sun pitää maksaa tämän. Ja kolmanneksi mulla on ehkä toi poliisi, ei kaikki, mutta sen takia mä ajattelin, että semmonen 99,99% poliiseista on aina taimaalaisen puolella, jos jotakin erimielisyyttä tai jos nyt joku accidentti sattuu siinä taimaalaisen ja Parangin välillä, niin kyllä siinä on Parangi on altavastaajana todella kovasti, etenkin jos ei ole yhtään minkäänlaista videomateriaalia olemassa siitä, että miten tilanne tapahtui. Et se on siinä vaiheessa ihan sama, että onko se sen
taikon aiheuttama, niin parangista tehdään 99,99% syyllinen. On tapauksia, että sitten ei ole ollutkaan parangi syyllinen. Ja sitten ehkä neljäntenä on toi thaimaalainen byrokratia ja toi niin paperihelvetti. Kun sä meet jotakin jonnekin hakemaan, avaamaan pankkitiliä tai meet ajokorttia hakemaan tai edes uusimaan tai jotain muuta, niin hirveä nippu pitää olla papereita ja kopioita niistä papereista ja kaikki pitää olla allekirjoitettuja. Ja sitten lopuksi niin ne ei edes kato niitä. Mä nyt voin tässä kertoa, että nimeltä mainitsemattomat ihmiset meni porukalla uusimaan niitä ensimmäisiä lyhyitä 2 vuoden ajokortteja niin pitkäaikaisiin 5 vuoden kortteihin. Ja sitten siellä ajokorttipaikassa eli Land Transport Officella tuolla about 15-20 kilsan päässä noin suurin piirtein, niin siellä sitten yksi porukasta huomasi, että voihan perhana, että jäi se lääkärin todistus kotia pöydälle. No, siinä sitten eräs toinen henkilö tästä porukasta, niin nohevan ajatteli, että no ei mitään, että otetaan mun lääkärin todistuksista pari kopsua lisää ja kokeile niillä, niin no sehän meni läpi kuin väärä raha toisen ihmisen lääkärin todistuksella. Eli todella usein ne vaatii kaiken maailman papereita, mutta ne ei edes kato niitä. Se on näin. Se on todettu. Siitä mä silleen tykkään. Sitten tietysti mikä on vähän sellainen harmi, että itsellä on olkapäissä vähän jotain hermostovaurioa tai muuta, niin mä en saa mun allekirjoituksesta ikinä täysin samanlaista. Hyvin monessa paikassa, pankissa ja muualla, niin ei meinaa kelvota millään allekirjoitukset, kun ne ei ole samanlaisia. Se voi lisätä tuohon byrokratiaa, että se on kans aika perseestä. Sitten ehkä viidentenä mulla on toi thaimaalaisten ajotapa tuolla liikenteessä ja se piittaamattomuus, mikä suurimmalla osalla on, ei kaikilla. Ja vähän se niin kuin minä ensin mentaliteetti, että siellä ei meinaa kukaan antaa tietää, että se on se 1%, joka siellä viittii sitä tietä toiselle antaa. Mutta se on semmoinen. Ja sitten toi tommonen niin kuin just toi piittaamattomuus, että kun ei katsota taakse eikä sivuille eikä peileihin, kun vaihdetaan kaistaa, se vaan vaihdetaan, vaikka siellä mikä tulisi. Sitten ihmetellään, kun tulee kolareita tai joku tööttäilee siellä ja sitten ne on, että mitä vittua. Se on myös semmoinen, mutta joo. Sitten kuudentena mulla on aikataulut täällä Thaimaassa. Eli kun te sovitte aikataulun thaimaalaisen kanssa, niin se on yleensä vähintään 1,5 tuntia myöhässä, tunnin myöhässä siihen välimaastoon, että se on vähän mikä mua ärsyttää, koska mä itse tykkään pitää kaikista aikatauluista 100% kiinni. Ja jos mä myöhästyn, niin sit mä kyllä yleensä laitan viestiä tai soitan, että hei mä tuun 10 minuuttia myöhässä, että odotan vaan siellä tai näin. Mutta näistä ei kuulu yhtään mitään. Niin se on turhauttavaa. Varsinkin jos olisi muutakin tekemistä kuin odottaa tunti tai kaksi jotakin ihmistä, kun on sovittu joku aika. No 3PP oli yleensä paras niistä. Tämä meidän nettipalvelutarjoaja sanottiin, että joo, 1,5 tunnin päästä tulee ja sitten ne tuli 3 tunnin päästä. Eikä minkään voinut mennä, kun piti odottaa niitä korjaajia. Mutta toki tässä ehkä alkaa olla vähän pikkusen itsekin adaptoitunut tähän, että sitä voi sanoa kans jollekin, että joo, tuu vaan, mä ehkä oon kotona. Sitten jos tulee muuta menoa eikä toinen ole ajallaan, niin se on voi, sitten mennään seuraavana päivänä uudelleen. Tosi isona asiana on mulle ainakin toi eläimillä rahastaminen. Eli apinat, tiikerit, elefantit, kaikki tämmöiset, niin niitähän huumataan. Esimerkiksi tiikerit huumataan, että niiden lähelle voi mennä ottaa valokuvia, niitä voi mennä rapsuttelemaan. Ei ne tiikerit oikeasti siellä lepposasti nuku, kun siinä on joku palli rapsuttelemassa niitä. Eli ei. Ne on huumattuja. Ja samoin ne vähän huumaa myös noita apinoitakin. Ja mitä kaiken näköisiä elukoita niillä välillä onkaan tuolla. Jollain voi olla sellaisia pieniä, mä en nyt tiedä mikä se sen nimi on, mutta joku pussielukka sen oli. Ja se olisi antanut sen syliin ja sitten siitä olisi otettu valokuvia ja sitten siitä olisi pitänyt maksaa. Ja mä jo katoin sitä eläintäkin siinä, että vittu,
on pääse edes hengissä enää. Ja sitten yhden kerran on käynyt, jollain videolla taisi näkyäkin, Changilla käytiin kattoo vähän elefantteja ja siellä huomasin, että ne on kaikki kahlittu lattian kiinni. Ei ole mun juttu. Ei todellakaan. No ylipäätänsä kaikki eläimillä rahastaminen, niin mä en tykkää siitä yhtään. Koska niillä eläimillä ei ole hyvä olla. Ei pitäisi päästää vapauteen ja antaa niitten olla. Ei hyvä juttu mun mielestä. Mut siinä oli se 7, niin kuin mistä mä en pidä täällä, joten voidaan mennä tohon, että mistä asioista mä täällä pidän. Itessään Thaimaa. Tää on mun mielestä erittäin hieno maa. Täällä on mahtava niin kuin luonto ja maisemat. Etenkin jos ajelee tuo jossain maakunnassa, niin siitä mä tykkään, näkee kaikkia uusia paikkoja ja vähän erilaista kuin tää Pattaja. Tietysti thaimaalaisista. Ne on pääosin mukavia, ystävällisiä. Osa ehkä vähän peikkaa, mutta se on ihan normaalia. Ei mekään Suomessa ihan kaikista ihmisistä pidetä, eli meidänkin pitää vähän peikata. Mutta se on ihan normaalia joka maassa. Mutta pääosin täällä on mukavia ihmisiä ja auttavaisia ja tälleen. Tara on ihan hyvä esimerkki. Ja no aurinko on tietenkin yksi, mistä mä tykkään täällä tosi paljon. Vaikka välillä onkin vähän tukalan kuuma ja välillä vähän vituttaakin, kun on niin kuuma. Mutta on se kuitenkin parempi kuin se Suomen pakkanen loska ja kylmä kesä ja tämmönen. Kyllä se menettelee sitten, kun pengiettiin Suomeen, että hetkinen, siellähän on loska paskaa ja joo, ei tää paha olekaan. Ja ainahan täällä pääsee suihkuun tarvittaessa, jos liian kuuma tulee. No sitten ehkä toisena mulla on toi verotus. Se on täällä niin paljon huokeampaa kuin Suomessa. Ja Suomella sekä Thaimaalla on verosopimus, eli kun suomalainen on Thaimaassa töissä, suomalainen maksaa veronsa Thaimaihin ja siihen ei Suomen verottaja puutu. Se on erittäin hyvä asia, mutta se vaatii sen, että sä työskentelet yli puoli vuotta Thaimaassa, niin silloin se verottaja ei puutu siihen. Mutta alle puoli vuotta, niin silloin Suomen verottajaa vähän kiinnostaa, että paljonko sä oot tienannut ja paljonko se, niin kuin Suomen valtio siitä sitten sulta ottaa. Eli tommoset siinä on. Kyllä on kuulkaa kova väs. Ja sitten kolmantena mulla on tommonen, että täällä on kaikista huolimatta, vaikka täällä on noita negatiivisia asioita, poliisi, byrokratia, kaikki tämmöset, niin anyway, täällä on kuitenkin toi elämä on täällä paljon lepsumpaa. Esimerkiksi niin kuin lakien sääntöjen noudattamisessa. Ja monesta asiasta selviää rahalla. Mut se ei ole koko ajan joku niinku hönkimässä niskaa niinku Suomessa, että oi tuolla poliisi, nyt pitää varoa, ettei aja 1 kilometriä liian lujaa, ettei tuu sakkoa. Ei täällä ole semmoista. Toki jos täällä olisi samanlainen liikennekulttuuri kuin Suomessa, niin todennäköisesti täällä kuolisi 30 000 ihmistä vähemmän vuodessa kuin mitä normaalisti liikenteessä. Mutta se on taas toi. Se on vaikea selittää siinä oma hohtonsa mennä tuolla liikenteessä, vaikka se on aika riskialtista. Se osuu, jos se osuu, ei. Se on semmoista. Kaikkea ei voi ennakoida, vaikka kuinka yrittää. Ja itse asiassa yksi, minkä mä voisin lisätä tuohon en pidä listaan, niin on noi rattijuopot. Ja yleensä niinku huumeissa kännissä ajaminen täällä. En tykkää. Älkääkä edes kokeilko. Mopotakseja menee halvalla koko ajan edes takaisin, niin niillä vaan sitten, jos on kännissä. Eikä unohdu se mopo, eikä hävi mopoavaimet, eikä mitään tuommoista. Mut joo, mennään takas noihin mukavempiin asioihin. Neljäntenä mulla on ylipäätänsä luonto ja sitten noin luonnon äänet. Kunhan ne nyt ei ole tuossa ihan ikkunan takana miljoona heinäsirkkaa tai sammakkoa rääkymässä. Mutta ylipäätään tosi kiva käydä niinku saarilla, missä on vähän niinku sademetsää tavallaan. Tuommoista, tai jos käy tuolla vesiputouksilla, niin ne on ihan hienoja kokemuksia. Kannattaa käydä. Vielä en ole mitään hirveä isoa vesiputousta löytänyt, että aina kun mä oon käynyt tuolla yhdellä, mikä on tässä tunnin ajomatkan päässä Pattajasta, niin
siellä ei ole hirveän paljon silloin ollut vettä, että se on ollut varmaan silloin kuivaa kautta, kun mä oon siellä käynyt. Pitää ruveta etsiä jotain semmoista vesiputousta, että siellä voisi oikeasti uidakin, että tuolla oli vaan semmoisia lutakkoja, ei niissä paljon uitu, mutta kyllä siellä pystyy itseänsä kastelemaan. Siitä pitää sanoa, että jos joku menee vesiputouksille, ensin joutuu kävelemään itsensä hikeen, sitten sä menet sinne kylmään veteen, niin voin sanoa, että se jälkihiki, mikä siitä tulee, niin mietin kaksi kertaa seuraavalla kerralla, että menenkö uimaan vai en. Vaikka se viileä vesi tekee ihan helvetin hyvää, mutta se jälkihiki on kyllä kauhean. On se kylmässä vedessä silti kiva käydä. Täällä muuten on niin kuuma. Mutta tosiaan ylipäätään tuo luonto ja kaikki äänet ja tommoset. Sitten on viidentenä kaikki erilaiset tämmöset juhlapäivät ja niissä ne tapahtumat. Ajatellaan esimerkiksi toi Songkranin vesijuhla, niin se on varmaan yksi mun lempijuhlista. Vaikka siellä saa helvetin kylmää jäävettä niskaan, mutta se on semmoista. Paljon porukkaa liikenteessä ja kaikki roiskii vettä toistensa päälle. Ja se on ihan jees. Tietysti, en tiedä, Halloween on ollut täällä aika hiljainen, mitä mä oon niinku kerennyt Halloweenissa käydä, koska nyt on pari vuotta ollut vähän tämmöstä jotain ihme koronaa täällä. Niin. Mutta silloin kun mä oon käynyt, niin on ollut tosi hiljaisia tapahtumia. Ei siellä ole Wall Streetilläkään ollut Halloweenissa paljon ketään. Tietysti uusi vuosi. Muistan yhden uuden vuoden. Olisikohan se ollut 2017, kun vaihtui 2018 vai 18 vaihtui 19. Niin silloin oli kyllä Wall Street, se oli niin täynnä, että eihän siellä mennänyt päästä yhtään mitään. Ja sai kaikkea spray lunta päälle ja ihan vaikka mitä, mutta ei se haitannut. Se oli ihan hienoa. Ei se oikeastaan mihinkään päässyt liikkuun, niin ei se päässyt karkuunkaan niitä. Niin video tein anyway. Ja. Sitten on kuudentena liittyy tuohon äskeiseen vahvasti, eli ylipäätänsä kaikki yöelämä, missä on niin paljon ihmisiä. Just Joy Blackout, Walking Streetit, ennen vanhaa Made in Thailand, sitähän nyt ei enää tietysti ole, kun se on purettu. Ja niin se on kiva käydä. Siellä on se oma tunnelma, paljon ihmisiä. Mutta nythän ei ole tosiaan voinut oikein vuoteen käydä missään mitään kuvaamaskaan. Toki, niin kuin mä yhdellä videolla sanoin, että mulla vähän meni sen kolarin jälkeen into. Into siitä mun kanavasta jotenkin oli semmonen, että ei halua. Ja sitten mulla on tuossa seitsemäntenä viimeisin asia, josta pidän, niin täällä toi matkustaminen ja tarvittaisi myös sen matkustamisen helppous. Täällä pääsee ihan mihin vaan, kun hyppäät semmoiseen vippipussiin, isoon tai pieneen, niin ne vie oikeastaan ihan minne vaan. Pääsee vaikka Pattajalta Pukettiin 12-14 tuntia, vai mitä, menikö kauemminkin. Itse toki tykkään eniten matkustaa omalla autolla. Toki sillä nyt ei ole paljon matkusteltu tässä viimeiseen 3-4 kuukauteen. Katsotaan mitä se Volvon kanssa keksii. Siihen pitäisi joku 20 000 patia pistää rahaa, niin se olisi kunnossa, mutta sen aika ei ole nyt, se tulee joskus. Joskus sitten niin saa sen semmoiseen hyvään kuntoon, että sitä ei välttämättä tarvitsisi myydä poiskaan edes. Ainakaan pilkkahintaa. Toki, kyllä mä varmaan haluaisin enemmän joku Toyota Altixen tai Toyota Camryn. Ne on paljon halvempia huollattaa täällä. Varaosat on halpoja, Volvos kaikki on kallista. Jotain osia Volvoon löytyy, mitkä on Taimaassa valmistettu ja ne oli 70% halvemmat kuin noin niin kuin eurooppalaiset, saksalaiset osat tai ruotsalaiset osat, niin ajaa varmasti asiansa jonkun vuoden. Kyllä mä niin kuin suosittelen kaikille, että jos yhtään kiinnostaa täällä niin kuin olla ja mennä, niin etkä pelkää ajamista niin kuin väärällä puolella ja kauheassa kaauksessa välillä, niin vuokraa ihmeessä auto. Mä suosittelen Budgettia, niillä on tosi hyvä palvelu. Kaikki meni nappiin. Hyvät autot. Mulla oli Altis vissiin just silloin tuolla Phuketissa. Mä menin Broidia kattoo sinne, niin mä lensin tosta Utapalta Phukettiin ja sovittiin Broidin kanssa, että
Ei kun anteeksi, ei ollutkaan. Nyt meni ihan... Oho. Siis Broidi oli krabilla ja pyysi käymään. Mä menin sitten pääsiäisenä käymään krabilla ja Bangkokista lensin sitten krabille. Ja sovittiin, että mä otan siitä auton sitten krabin lentokentältä. Ja siinä oli putketti ja mä otin tietenkin sen. Se oli edullisin vaihtoehto. Kyllä täältä löytyy hertsit ja kaikki muutkin. Mutta ne on vähän kalliimpia. Mutta se putketti on hyvä, niillä on hyvä palvelu. Siinä oli tietty depositti ja se depositti tuli päkkiin, kun sä veit sen auton pois. Ja putketilla onnistuu tosi hyvin se, että sä otat vaikka Pattajalta putketista auton, haluat ajaa sillä vaikka Pukettiin, niin sä voit jättää sen sinne Puketin putkettiin, jos sä haluat tuoda sieltä vaikka lentämällä pois esimerkiksi. Mutta se pitää varmistaa aina etukäteen, että onko se mahdollista. Ei se aina käy, mutta tiedän, että on käynyt näin. Mutta ehdottomasti vuokrakkaa auttaa, sitten soittakaa mulle, niin mä tuun kuskiksi ja mennään sitten ihan mihin vaan. Mä oon halpa kuski, majoitus ja ruuat, niin no joo. Mutta ei mitään, siinä oli mulla 7, vähän enemmänkin kuin 7 asiaa, mistä mä täällä pidän ja mistä mä en täällä pidä. Ei mitään, mä editoin tämän videon tästä saman tien pihalle ja pistäkää videolle peukkuu, tilakkaa kanavaa, niin mukavampihan näitä videoita sitten on tehdäkin, kun huomaa, että siitä on jotain hyötyä. Eli useampia ihmisiä kiinnostaa meikäläisen video. Mut semmoista ei mitään, kello on 10:30, niin mä editoin ton videon, niin siinä menee pari kolme tuntia, niin se on sitten tuolla YouTubessa, niin ei mitään, kiitoksia ja hyvää yötä sinne Suomeen tai missä nyt sitten oottekaan, niin palataan seuraavalla videolla.